Oppitunti 1. Suoritusbonukset. Se on hienoa kuulla. Olen utelias tulospalkkioista. Kyllä, ne voivat todella motivoida työntekijöitä menestymään rooleissaan. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa tunnustaa kovaa työtä ja omistautumista. Lisäksi se edistää tervettä kilpailuhenkeä joukkueessa. Täsmälleen. Kaikki hyötyvät, kun ihmiset yrittävät tehdä parhaansa. Mielestäni on tärkeää, että näille bonuksille on selkeät kriteerit. Kyllä, läpinäkyvyys auttaa kaikkia ymmärtämään, miten ne saavutetaan. Keskustellaan siitä, kuinka voimme toteuttaa vahvan tulospalkkiojärjestelmän. Kuulostaa suunnitelmalta. Se voi nostaa moraalia merkittävästi. Oppitunti 2. Resepti-ideoita. Kokeilen ehdottomasti ensi kerralla. Kuulostaa herkulliselta. Olen iloinen kuullessani sen. Onko sinulla muita suositeltavia reseptejä? Kyllä, kokeilin äskettäin mausteista pastaruokaa, joka oli hämmästyttävä. Oi, haluaisin sen reseptin. Se kuulostaa aivan minun kujaltani. Voin lähettää sen sinulle. Se on yksinkertainen, mutta täynnä makua. Täydellinen. Tykkään valmistaa nopeita ja maukkaita ruokia. Ja meidän pitäisi vaihtaa lisää reseptejä, se pitää ruoanlaittomme jännittävänä. Täysin. Rakastan kokeilla uusia ruokia. Tehdään kulinaaristen seikkailujemme jakamisesta säännöllisesti. Oppitunti 3. Vaikutusten minimoiminen. Onko sinulla vinkkejä sen vaikutuksen minimoimiseen? Kyllä, nesteytyksen pysyminen on tärkeää. Se todella auttaa kehoasi selveytymään. Olen täysin samaa mieltä. Riittävällä veden juomisella voi olla suuri merkitys. Myös päivittäisten rutiinien säätäminen voi parantaa oloasi. Millaisia säätöjä ehdotatte? Yritä esimerkiksi välttää rasittavaa toimintaa päivän kuumimpina aikoina. Tuossa on järkeä. On tärkeää kuunnella kehosi tarpeita. Täsmälleen. Tasapainon löytäminen voi todella parantaa yleistä oloasi. Otan nämä vinkit ehdottomasti käyttöön rutiinissani. Oppitunti 4. Aamurutiinit. Kuulostaa hyvältä rutiinilta. Minulla on vaikeuksia löytää aikaa aamulla. Ymmärrän, aamut voivat olla hektisiä monille meistä. Kyllä, joskus minulla on kiire, eikä minulla ole aikaa aamiaiselle. Oletko ajatellut valmistaa asioita edellisenä iltana? Se on hieno idea. Se voisi säästää minua paljon aikaa. Täsmälleen. Nopea aamiainen voi todella antaa positiivisen sävyn päivälle. Aion valmistaa aterioita, jotta aamut olisivat helpompia. Se kuulostaa suunnitelmalta. Tunnet olosi organisoidummaksi ja valmiimmaksi lähtemään. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Oppitunti 5. Bucket list. Olen kuullut niin paljon tuon paikan historiasta. Lisään sen sitten bucket-listalleni. Se on ehdottomasti käymisen arvoinen, varsinkin historiasta kiinnostuneille. Rakastan tutkia paikkoja, joilla on rikas kulttuuritausta. Kyllä, se lisää syvyyttä matkoihimme ja kokemuksiimme.
Olen täysin samaa mieltä. Historian oppiminen tekee matkasta mielekkäämmän. Lisäksi on kiehtovaa nähdä, kuinka historia muokkaa nykyisyyttä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja oppimaan lisää siitä omakohtaisesti. Suunnitellaan vierailumme yhdessä. Oppitunti 6. Ainutlaatuiset sairaalat. Tuohon rakennukseen käveleminen tuntuu niin erilaiselta, se ei ole tavallinen sairaala. Oikein. Se on enemmän kuin hotelli kuin tyypillinen sairaanhoitolaitos. Kyllä, ilmapiiri on niin kutsuva ja rento. Arvostan sitä, kuinka he keskittyvät potilaan mukavuuteen ja hoitoon. Täsmälleen. Sillä on valtava ero paranemisprosessissa. Mielestäni useampien sairaaloiden pitäisi omaksua tämä lähestymistapa. Täysin. Kyse on koko ihmisen, ei vain sairauden, hoitamisesta. Rakastan sitä konseptia. Se todella parantaa potilaan kokemusta. Jatkakaamme tällaisia myönteisiä muutoksia terveydenhuollossa. Oppitunti 7. Kengurufaktoja. Tiesitkö, että kengurut hyppäävät takajaloillaan? Kyllä. He käyttävät suuria häntäänsä tasapainoon liikkuessaan. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka he ovat sopeutuneet ympäristöönsä. Ja ne voivat kulkea suuria matkoja nopeasti, mikä on vaikuttavaa. Minusta heidän ainutlaatuinen tapansa liikkua on varsin kiehtova. Minä myös. Ne ovat niin ikonisia Australian eläimiä. Niiden katseleminen luonnossa on varmasti upea kokemus. Haluaisin nähdä sen jonain päivänä. Se olisi unohtumaton. Otetaan tavoitteeksi vierailla Australiassa ja nähdä ne. Oppitunti 8. Viikonloppumatkat. Sama täällä. Suunnittelen pian viikonloppumatkaa. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla jokin kohde mielessä? Ajattelin lähteä vuorille raikkaaseen ilmaan. Se on loistava valinta. Luonto auttaa minua aina lataamaan. Kyllä, tarvitsen tauon kaupungin hälinästä. Oletko harkinnut ulkoilua siellä ollessasi? Ehdottomasti. Vaellus ja polkujen tutkiminen ovat listani kärjessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on loistava tapa nauttia maisemista. En malta odottaa, että pääsen pakoon ja rentoutumaan luonnossa. Oppitunti 9. Laiskoja viikonloppuja. Nautin laiskasta viikonlopusta katsellen vain suosikkiohjelmiani. Se kuulostaa täydelliseltä tavalta rentoutua. Mitä katsoit? Sain kiinni siitä uudesta sarjasta, josta kaikki ovat puhuneet. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Oliko se niin hyvää kuin sanotaan? Täysin. Tarina piti minut koukussa alusta alkaen. Rakastan, kun Show voi tehdä sen. Siitä tulee mahtava viikonloppu. Kyllä, joskus me kaikki tarvitsemme hieman seisonta-aikaa latautuaksemme. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää pitää taukoja kiireisestä elämästämme. Suunnitellaan, että pidetään pian yhteinen katseluhetki. Oppitunti 10. Uuden-Seelannin seikkailut. Vierailu Uuden-Seelannin kaupungeissa on fantastinen kokemus. Kyllä, mutta he nauttivat myös kauniista maaseudusta.
Maisemat ovat henkeä salpaavat, vuoria ja rantoja kaikkialla. Pidän siitä, kuinka monipuoliset maisemat ovat eri puolilla maata. Täsmälleen. Voit kokea kaupunkiseikkailua ja luontopakoa yhdellä matkalla. Lisäksi paikallinen kulttuuri lisää niin paljon kokemusta. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan eloisia taide- ja ruokakohtauksia. Mukaan otetaan sekä kaupunki- että maaseutusuunnitelmiimme. Ehdottomasti. Siitä tulee unohtumaton matka. Oppitunti 11. Pysy motivoituneena. Tiedän, mitä tarkoitat motivaation säilyttämisellä. Onko sinulla vinkkejä motivaation ylläpitämiseen vaikeina aikoina? Minusta pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen auttaa paljon. Se on loistava strategia. Se saa edistymisen tuntumaan paremmin hallittavalta. Kyllä, pienten voittojen juhliminen pitää mieleni korkealla. Olen samaa mieltä. Positiivinen vahvistus voi tehdä suuren eron. Lisäksi se, että ympäröin itseni tukevilla ihmisillä, lisää motivaatiotani. Täysin. Hyvä tukijärjestelmä on välttämätön tiellä pysymiselle. Kannustetaan toisiamme saavuttamaan tavoitteemme. Oppitunti 12. Kulttuuriyhteydet. Kyllä, muista käyttää asianmukaisia uima-asuja ja suihkua ennen sisääntuloa. Se on kiehtovaa. Mitä pidit mielenkiintoista? Luin, kuinka suuret sokeriruohoviljelmät muovasivat heidän talouksiaan. Kyllä, niillä toimialoilla on merkittävä vaikutus heidän kulttuureihinsa. On hämmästyttävää nähdä, kuinka historia vaikuttaa nykyajan elämään. Tykkään tutkia näitä yhteyksiä menneisyyden ja nykyisyyden välillä. Jatketaan näiden kulttuurien oppimista yhdessä. Ehdottomasti. On rikastuttavaa ymmärtää erilaisia näkökulmia. Olen innoissani seuraavasta kulttuurimatkastamme. Oppitunti 13. Matkatarkastus. Selvä, tutkin asiaa. Pitääkö meidän käydä tullin läpi ennen koneeseen nousemista? Se on hyvä kysymys. Mielestäni meidän pitäisi tarkistaa lentoyhtiön ohjeet varmistaaksemme. Olen samaa mieltä, aina on parempi valmistautua. Emme halua yllätyksiä lentokentälle. Täsmälleen. Lisäksi se voi säästää aikaa, jos tiedämme mitä odottaa. Ehdottomasti, enkä mieluummin missaa lentoamme väärinkäsityksen takia. Olet oikeassa. Varmistamme, että meillä on myös passit ja liput valmiina. Kyllä, kaiken tarkistaminen on erittäin tärkeää. Oletko pakannut välttämättömät tavarasi? Melkein. Minun täytyy vain viimeistellä hygieniatuotteet, ja sitten olen valmis. Täydellinen. Minäkin teen pakkaukseni loppuun, ja sitten voimme yhdessä käydä läpi matkustusasiakirjamme. Oppitunti 14. Tanssiyritys. Yritin valssia hänen kanssaan. Aloittaisin melko hyvin, mutta sitten menetän rytmin. Se on ymmärrettävää, valssi voi olla hankalaa, jos et ole tottunut siihen. Täsmälleen. Juuri kun luulin, että minulla on se, musiikki muuttui ja hämmentyin. Tuon virtauksen tunteminen vaatii harjoittelua, mutta se on niin hauskaa, kun sen saa. Tiedän. Haluan todella kehittyä, jotta voin nauttia tanssimisesta enemmän. Ehkä voisimme mennä kurssille yhdessä.
Näin voimme oppia ja nauraa virheillemme. Se on hieno idea. Se tekisi hauskan kokemuksen ja voisimme motivoida toisiamme. Ehdottomasti. Lisäksi uskon, että se auttaisi meitä molempia saamaan itseluottamusta tanssilattialla. Olen mukana. Etsitään aikatauluihimme sopiva luokka. Oppitunti 15. Leivonnaiset. Lähistöllä on kahvila, joka tarjoaa herkullisia leivonnaisia. Täydellinen. Tapaamme siellä noin kello 10 nauttimaan yhdessä aamiaista. Voin jo kuvitella nuo lämpimät croissantit ja tuoretta kahvia. Minä myös. Se on täydellinen aloitus päivällemme. Ja voimme saada kiinni kaikesta, mitä olemme viime aikoina jääneet paitsi. Ehdottomasti, siitä on aikoja, kun meillä oli oikea keskustelu. Odotan sitä innolla. Luuletko, että heillä on jotain erikoisuuksia valikossa? Toivon niin. Joskus heillä on kauden herkkuja, joita kannattaa kokeilla. Se kuulostaa jännittävältä. Varmistan, että tulen hieman ajoissa nappaamaan meille hyvän paikan. Oppitunti 16. Tehtävien tasapaino. Meidän on löydettävä tasapaino yhteistyön ja autonomian välillä projektissamme. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää, että jokainen tuntee olevansa tuettu ja riippumaton. Jos annamme pienempiä tehtäviä, ihmiset saattavat tuntea olonsa vastuullisemmiksi ja vähemmän ylikuormituiksi. Tuossa on järkeä. Lisäksi se mahdollistaa luovuuden, koska jokainen voi tuoda omat vahvuutensa. Täsmälleen. Kyse on tiimimme kykyjen tehokkaasta hyödyntämisestä. Viestinnän pitäminen avoimena auttaa meitä pysymään tavoitteidemme tiellä. Kyllä, hyvä tiedonkulku voi estää väärinkäsityksiä. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Tehdään suunnitelma esitettäväksi joukkueelle. Kuulostaa hyvältä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka tämä lähestymistapa parantaa työtämme. Oppitunti 17. Lisäkustannukset. Se on hienoa. Tuleeko ylimääräisistä öistä ylimääräisiä kuluja? Kyllä, yleensä on, varsinkin sesonkiaikana. Luulin niin. On tärkeää, että otamme sen huomioon budjettissamme. Täysin. Meidän tulee tarkistaa hotellin käytännöt pitkiä oleskeluja varten. Hyvä idea. Se auttaa meitä välttämään yllätyksiä uloskirjautumisen yhteydessä. Lisäksi voimme suunnitella toimintaamme ylimääräisten iltojen ympärille, jos se sopii budjettiimme. Oikein. Haluan varmistaa, että saamme kaiken irti matkastamme ilman ylikulutusta. Ehdottomasti. Tarkastelen mahdollisia pakettitarjouksia, jotka voivat sisältää nämä ylimääräiset yöt. Täydellinen. Se voisi säästää rahaa ja tehdä vierailustamme entistä paremman. Oppitunti 18. Alennushaku. Etsin mahdollisia alennuksia, kun viimeistelet vaihtoehtojamme. Se kuulostaa suunnitelmalta. Aina on hyvä säästää vähän rahaa. Täysin. Jokainen pieni osa auttaa matkaa suunniteltaessa. Olen samaa mieltä. Keskityn löytämään meille parhaat majoitukset. Hienoa. Jos voimme yhdistää alennuksia, sillä voi olla suuri ero budjettiimme. Täsmälleen. Tarkistan myös mahdolliset erikoistarjoukset tai tarjoukset. Täydellinen.
Meidän tulee pitää toisiamme ajan tasalla, kun löydämme uutta tietoa. Ehdottomasti. Ryhmätyö auttaa meitä saamaan kaiken irti resursseistamme. Odotan innolla, mitä tarjouksia voimme yhdessä löytää. Oppitunti 19. Kaupungin heijastus. Alistuminen, joka kamppailee elääkseen arvokkaasti, on todellinen tarina loistavasta kaupungista. Se on voimakas lausunto. Se todella vangitsee joustavuuden olemuksen. Kyllä, se korostaa, kuinka ihmiset voivat menestyä haasteista huolimatta. Täsmälleen. On innostavaa nähdä, kuinka yhteisöt kokoontuvat yhteen vaikeina aikoina. Mielestäni nuo tarinat ansaitsevat enemmän huomiota ja tunnustusta. Täysin. Ne muistuttavat meitä haavoittuvuuden voimasta. Meidän tulisi harkita tällaisten kertomusten korostamista keskusteluissamme. Se olisi merkityksellinen panos keskusteluihimme. Olen samaa mieltä. Aiotaan sisällyttää nämä teemat seuraavaan projektiimme. Oppitunti 20. Työn pätevyysvaatimukset. On vaikea nähdä jonkun siskon tekevän työtä, vaikka muut ihmiset olisivat paljon pätevämpiä siihen työhön. Ymmärrän täysin, mistä tulet. Se voi tuntua välillä epäreilulta. Kyllä, on tärkeää tunnistaa ne taidot, jotka jokainen tuo pöytään. Tietenkin. Me kaikki haluamme parhaiten sopivan rooleihin, joista keskustelemme. Täsmälleen. Kyse on suhteiden ja ammattipätevyyden tasapainottamisesta. Ja sen varmistamisen, että tiimi toimii tehokkaasti, tulee aina olla prioriteetti. Olen samaa mieltä. Keskitytään luomaan ympäristö, jossa arvostetaan ansioita. Täysin. Se on elintärkeää moraalin ja tuottavuuden ylläpitämiseksi. Olen iloinen, että olemme sopusoinnussa tämän kanssa. Se ohjaa päätöksiämme eteenpäin. Oppitunti 20. Ajanhallinta. Minusta tuntuu samalta. Varaamme aikaa niiden läpikäymiseen. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Uskon, että se auttaa meitä selventämään ajatuksiamme. Täysin. Tarkistamalla kaikki yhdessä varmistamme, että olemme samalla sivulla. Kyllä, yhteistyö johtaa usein parempaan ymmärrykseen ja tuloksiin. Oikein. Olen varma, että saamme arvokkaita oivalluksia keskustelumme aikana. Minäkin uskon niin. Sovitaan meille molemmille sopiva aika. Täydellinen. Valmistan kaikki tarvitsemamme materiaalit. Hienoa. Teen samoin, jotta voimme maksimoida yhteisen aikamme. Odotan tapaamistamme, siitä tulee tuottavaa, olen varma. Oppitunti 22. Wifi-tarkistus. Voitko sillä välin tarkistaa, voivatko muut laitteet muodostaa yhteyden wifi-verkkoon? Toki, se on hyvä idea. Se auttaa meitä ongelmien vianmäärityksessä. Täsmälleen. Jos kyseessä on vain yksi laite, voimme keskittyä sen korjaamiseen. Jos useilla laitteilla on ongelmia, se voi johtua verkko-ongelmasta. Oikein. Keräämme niin paljon tietoa kuin voimme käsitellä sitä. Testaan puhelimeni ja tablettini, kun sinä tarkistat kannettavan tietokoneen. Täydellinen. Näin voimme nopeasti määrittää ongelman laajuuden. Kyllä, ja kun olemme tunnistaneet ongelman, voimme etsiä ratkaisuja.
Samaa mieltä. On aina parempi saada selkeä käsitys tilanteesta. Oppitunti 23. Ostoksen ilo. Pidän todella paljon kaupoissa käymisestä, koska sen avulla voin kokeilla asioita ennen ostoksen tekemistä. Se on totta. Kankaan tuntemisessa ja sen istuvuuden näkemisessä on jotain erityistä. Täsmälleen. Lisäksi rakastan selata erilaisia tyylejä, joita en ehkä näe verkossa. Kyllä, ja on mukavaa päästä ulos ja tutkia kaupan tunnelmaa. Se tuntuu houkuttelevammalta. Onko sinulla suosikkikauppaa, jossa haluat tehdä ostoksia? Rakastan vierailla paikallisessa putiikissa, heillä on aina ainutlaatuisia esineitä. Se kuulostaa upealta. Arvostan, kun kaupoissa on myös henkilökohtaista palvelua. Täysin. Se tekee ostokokemuksesta paljon nautinnollisemman. Ja joskus löydät mahtavia tarjouksia, joita ei ole saatavilla verkossa. Oppitunti 24. Historialliset oikeudenkäynnit. Oletko koskaan kuullut veden koettelemuksesta? Se oli aika järkyttävä käytäntö aiemmin. Kyllä, minulla on. On kiehtovaa ja pelottavaa, kuinka noituudesta syytetty nainen saatetaan heittää veteen. Täsmälleen. He uskoivat, että jos hän kelluu, hän oli syyllinen, mutta jos hän upposi, hän oli syytön. Näyttää niin epäreilulta. Koko konsepti perustui pikemminkin taikauskoon kuin todellisiin todisteisiin. Täysin. On hullua ajatella, kuinka ihmisten elämä on päätetty niin naurettavien menetelmien avulla. Se todella saa sinut arvostamaan, kuinka pitkälle olemme tulleet oikeuden ja oikeuksien suhteen. Varmasti. Nykyään meillä on käytössä järjestelmiä, jotka keskittyvät oikeudenmukaisuuteen ja todisteisiin. On vaikea kuvitella elävää aikaa, jolloin syytökset voisivat johtaa niin rajuihin tuloksiin. Tiedän. Se on muistutus yksilön oikeuksien suojelemisen tärkeydestä. Oppitunti 25. Pesulan käyttömukavuus. Kyllä, meillä on täällä pyykinpesumahdollisuus, mikä on todella kätevää vieraille. Se on hienoa kuulla. Mitkä ovat pesulan aukioloajat? Pesutupa on avoinna kello 8–22, joten käyttöaikaa riittää. Täydellinen. Minun täytyy pestä pyykkiä oleskeluni aikana. Se säästää niin paljon vaivaa. Täysin. Lisäksi on mukavaa olla puhtaita vaatteita ilman, että tarvitsee pakata liikaa. Oikein. Varsinkin matkoilla tämä vaihtoehto on hengenpelastaja. Olen samaa mieltä. Se tekee koko kokemuksesta paljon nautinnollisemman ja vähemmän stressaavan. Täsmälleen. Käytän ehdottomasti tiloja, kun olen täällä. Hieno päätös. Jos tarvitset apua, kerro minulle. Oppitunti 26. Leikkikenttä hauskaa. Tauon jälkeen pojat leikkivät yleensä leikkikentällä tai pelaavat pesäpalloa. Kuulostaa tosi hauskalta. Heille on hienoa saada fyysistä toimintaa. Kyllä, ja se auttaa heitä polttamaan energiaa ennen kuin he asettuvat luokkaan uudelleen. Täysin. Fyysinen aktiivisuus on todella tärkeää lasten kehitykselle. Lisäksi se rohkaisee ryhmätyöhön ja sosiaalisia taitoja, jotka ovat elintärkeitä tuossa iässä. Kyllä. Heidän yhteispelien katsominen osoittaa todella, kuinka paljon he oppivat toisiltaan.
Rakastan nähdä heidän innostustaan, kun he pelaavat pelejä ulkona. Minä myös. Se on heille loistava tapa solmia kestäviä ystävyyssuhteita. Täsmälleen. Nämä hetket leikkikentällä voivat luoda muistoja, joita he vaalivat. Oppitunti 27. Ainutlaatuinen villieläin. Tiesitkö, että Teksasissa on kiehtovia villieläimiä? Esimerkiksi armadillo on melko ainutlaatuinen. Kyllä. Se tunnetaan panssaroituna hyönteissyöjänä, mikä on niin mielenkiintoinen lempinimi. Täsmälleen. Ja olen kuullut, että heillä on myös nopea juoksulintu. Mikä sen nimi on? Se olisi tiejuoksu. Ne ovat nopeita ja todella ikonisia tällä alueella. Olen aina pitänyt hämmästyttävänä, kuinka monimuotoista villieläimet voivat olla eri puolilla USAta. Täysin. Jokaisella alueella on omat ainutlaatuiset eläimet ja ekosysteeminsä. Se on yksi syistä, miksi rakastan matkustamista, uusien lajien ja niiden elinympäristöjen löytäminen. Kyllä. Paikallisten villieläinten oppiminen lisää matkakokemukseen niin paljon. Varmasti. Etsin aina mahdollisuuksia nähdä eläimiä niiden luonnollisessa ympäristössä. Oppitunti 28. Peli-ilta. Entä sinä? Mikä on sinun suosikkilautapelisi? Rakastamme charades pelaamista. Se on niin hauska peli, joka saa kaikki mukaan. Charades on klassikko. Nautin siitä, kuinka se tuo esiin kaikkien luovuuden ja naurun. Täsmälleen. On aina hauskaa nähdä, kuinka ihmiset toimivat vihjeiden avulla. Ja se sopii kaiken ikäisille, joten se sopii täydellisesti perhejuhliin. Kyllä. Kaikki voivat osallistua, mikä luo hauskan ilmapiirin. Mistä muista peleistä pidät charadien lisäksi? Rakastamme myös korttipelejä, etenkin strategiaa vaativia. Oi, nekin ovat mahtavia. Ne todella saavat kaikki ajattelemaan. Oppitunti 29. Rentoutuminen töiden jälkeen. Miten rentoudut pitkän päivän jälkeen? Tykkään lukea tai katsoa televisiota rentoutuakseni ja paeta hetkeksi. Se on loistava tapa latautua. Millaisista kirjoista pidät? Rakastan fiktiota, erityisesti fantasia- ja mysteeriromaaneja. Ne todella kiehtovat minua. Ymmärrän miksi. Itsensä hukkaaminen hyvään tarinaan voi olla niin virkistävää. Kyllä. Ja hyvän esityksen katsominen voi myös auttaa minua rentoutumaan. Täysin. On mukava vain istua alas ja nauttia jostain viihdyttävästä. Täsmälleen. Kiireisen päivän jälkeen on tärkeää ottaa aikaa itselleen. Olen samaa mieltä. Rentoutumistapojen löytäminen voi todella parantaa yleistä hyvinvointiasi. Oppitunti 30. Junalippujen valinnat. Ostan lippuni mieluummin verkosta mukavuuden vuoksi. Tuossa on järkeä. Se on niin paljon helpompaa kuin rautatieaseman jonossa seisominen. Täsmälleen. Lisäksi voin vertailla hintoja ja löytää parhaat tarjoukset nopeasti. Ovatko hinnat parempia verkossa verrattuna asemalta ostamiseen? Usein kyllä. Monet sivustot tarjoavat alennuksia, joita et löydä henkilökohtaisesti. Se on fiksu valinta. Täytyy myös alkaa varaamaan lippuja netistä. Ehdottomasti.
Se säästää aikaa ja usein rahaa, mikä on win-win. Pidän siitä, että tekniikka on tehnyt matkustamisesta niin paljon yksinkertaisempaa. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka voimme suunnitella matkojamme mistä tahansa. Oppitunti 31. Matkan järjestäminen. Minulla on matkalompakko, jotta voin pitää kaiken järjestyksessä, kun olen liikkeellä. Älykäs valinta. On tärkeää, että kaikki tärkeät asiakirjasi ovat yhdessä paikassa. Täsmälleen. Se auttaa minua välttämään viime hetken asioiden etsimisen aiheuttamaa stressiä. Mitä sinulla on yleensä matkalompakossasi? Säilytän siellä passini, lippuni ja mahdolliset varausvahvistukset. Se kuulostaa erittäin käytännölliseltä. Onko sinulla muita tärkeitä tavaroita mukanasi? Kyllä, mukana on myös pieni muistivihko ideoiden tai suunnitelmien kirjoittamista varten. Se on hieno idea. On mukavaa, että matkoilla on paikka ajatuksille. Varmasti. Järjestäytyminen tekee koko matkakokemuksesta paljon sujuvamman. Oppitunti 32. Henkinen selkeys. Olen huomannut, että stressi on vähentynyt merkittävästi ja mielen selkeys on parantunut viime aikoina. Se on upeaa. Mikä on mielestäsi vaikuttanut tähän muutokseen? Uskon, että se on yhdistelmä parempaa ajanhallintaa ja itsehoitokäytäntöjä. Tuossa on järkeä. Itsestäsi huolehtiminen vaikuttaa todella hyvin yleiseen hyvinvointiisi. Täysin. Olen varannut aikaa liikunnalle ja mindfulnessille, mikä auttaa paljon. Rakastan sitä. On hämmästyttävää, kuinka fyysinen toiminta voi tyhjentää mielesi. Kyllä. Se on myös hyvä kohottamaan mielialaa ja energiatasoa. Ehdottomasti. Minun täytyy sisällyttää sitä enemmän rutiiniini. Suosittelen lämpimästi. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan. Oppitunti 33. Matkan suunnittelu. Matkan suunnittelu voi olla melko haastavaa, mutta myös erittäin palkitsevaa. Olen täysin samaa mieltä. Kaiken järjestämisessä uutta seikkailua varten on jotain jännittävää. Täysin. Haluan kuitenkin varmistaa, etten sitoudu liikaa. Se on viisasta. On tärkeää tasapainottaa toimintaa, jotta et tunne olosi ylikuormitukselle. Täsmälleen. Ajattelen joitain rentouttavia päiviä sekoitettuna muutamiin jännittäviin retkiin. Se kuulostaa täydelliseltä. Sekoitus rentoutumista ja seikkailua voi tehdä ikimuistoisen kokemuksen. Eikö? Haluan nauttia nähtävyyksistä ilman jatkuvaa kiirettä. Ehdottomasti. Joskus parhaat hetket syntyvät, kun otat aikaa tutkimiseen. Varmasti. Harkitsen myös paikallista ruokaa ja kulttuurielämyksiä.